Ja sieltä siirtyvät nämä vielä rinnakkain ajoon. Pienikin ohjausvirhe tulee aiheuttamaan auton kaatumiseen. Siellä todella on mentävä hyvin hitaasti. Refleksit ovat huippuluokkaa tällä miehellä. Balanssipiste on oltava täysin oikea. Ja tässä tullaan nyt näkemään sitten tämä ympyrä. Ja todellakin hyvin pientä ympyrää kun mennään, niin siellä on oltava hyvin tarkkana. Pienikin keskittymiskyvyn herpaantuminen tulee aiheuttamaan auton kaatumisen. Ja tässä kohtaa ei sitten saa tulla tytötkään mieleen. Ja täysi ympyrä siinä näin ja sitten vielä pieni pysähdys paikoilleen. Tämä taitaa ollakin vähän isompi pysähdys. Kyllä, näin. Ja kaiken lisäksi vielä, hei tämähän on parkkeeraus. Tämä taitaa olla pitkäaikaispysäköinti. No, jos joku tämän homman paremmin tekee tällä planeetalla, niin voi ottaa kyllä haasteen Vesalle. Vesa ottaa haasteen vastaan. Nimittäin mielestäni Vesa tekee tämän parhaiten koko maailmassa. Ja kuten näitte, alansa mestari on Vesa Kivimäki. Jaha, mitäpä... Todella raju alastulo. Onko siellä kaikki kunnossa? Kierteellä kohti yläilmoja. Saadaanko mies sieltä autosta ulos? Onko tulipalovaaraa? Onko siellä kaikki kunnossa? Pääseekö mies sieltä autosta ehjinnahoi pois? Nyt on kyllä tehty sellaista historiaa suomalaisessa stuntshowssa, mitä koskaan aikaisemmin Jukka Kotomäki! Aivan huikea numero. Todella upeata. Kommentteja Vesa. Ja täytyy sanoa, kun Jukka on uskollisesti ollut siitä lähtien, kun Crazy Travels on alannut ja se lupasi olla siihen asti, kun se loppuu. Se nyt täytyy kyllä sanoa, että kyllä ei Jukan päätä palella yhtään, että yhtään ei kaasujalka noussut ennen tuota ramppia. Ja oli kyllä täydellinen lento, että näin se pitää auto lentää, vaikka ei paperilla ikään näitä juttuja lasketakaan. Jukka, se oli huikea lento. Mikä on fiilis? Se oli siistiä. Se oli siistiä. Eikö yhtään päätä pakota tämmöiset hommat, kun lähtee tekemään? Ei. Kuule, pitääkö tässä olla lentolupakirja? Sä kävit ainakin tuolla 10 metrissä. Ei tarvi. Kyllä tässä on kaikki harrasta. No ei varmaan. Annetaan niin rajut aplodit, että kuuluu Kauhavalle saakka. Jukka Kotomäki! 8 autoa hypättiin tuolla hypyllä. Saa nähdä, tuleeko lisää hyppyjä. Uskon. Suoritus. Suora kamerin ylpeen autoa ylittäminen, että ei lähtee.